No niin, moidu. Tässä MLK 78. Ja mä oon kattonut, tästä nyt ajattelin tehdä viime hetkistä videon Herbalistin tekemään mahtavaa Leinosen Moabista vedettyä biisiä. Joo, viimeiset minuutit menossa. Lyhyesti sanottuna kattonut tätä 12 asti. Täällä on jotain kommentteja laittanut. Mutta joo, sinällään ei kyllästetä vieläkään. En osaa sanoa miksi, edelleen hyvä biisi. Mutta sanotaan nyt, pistäis vähän hiljemmalle. Näin. MV3 pelannut tosin samalla. Ja siinä tavalla. Kerran käytin koiran lenkillä, silloin tosin napit oli korvissa, että varmasti silloinkin loopilla kuuntelin. Ei siinä. Mulla on silleen, että jos tää video saa 10 000 katselukertaa, joka on erittäin epätodennäköistä, enemmän kuin tää 10 haurin tämä 10 000 katselukertaa ja 200 tykkäystä, niin mä katon jonkun toisen 10 videon. Mä katon toisen 10 videon, kuuntelen. Oikeastaan itse asiassa kuuntelen, koska mä en jaksa katsoa sitä 10 tuntia. Ja Naijan kätti jotain, siis joku ihan mikä tahansa 10 tunnin video, te saatte ehdottaa sitä. Mutta, jeps. Viimeinen 10 sekuntia. Voi herra jumala. Jes, se oli siinä. 10 tuntia, 1 sekunti. Ei siinä. Kiitoksia.